Tervetuloa tosiaan Mika Aho, ST1 Biofuelsin toimitusjohtaja ja sivuvirtapohjaisen bioetanolituotannon edelläkävijä Suomessa. Ja pitkä kokemus öljyalalta ja muun muassa Exxon Oililta. Ja kerrot meille tänään kestävän kasvun edellytyksistä. Ole hyvä. Kiitoksia. Vihreästä menee. Selvä. Kiitoksia ja hienoa nähdä näin paljon yleisöä täällä. Jos olette sattuneet kuulemaan sen, mitä nyt olen kertomassa, niin hyvä juttu, koska nyt kuulette sen uudelleen. Ja ehkä siinä on semmoinen pieni semmoinen vitsikin tässä, että tässä missä äsken puhuttiin, että uuden liiketoiminnan luomisesta ja uusien investoimien tuomisesta tälle markkinoille tänne Suomeen, se on hyvin tärkeää. Ja se, että kerta toisensa jälkeen käytetään samoja yrityksiä esimerkkinä, niin se ei välttämättä ole meidän niin kuin kansakunnan kannalta hyvä juttu. Toki se hivelee itsetuntoa ja saattaa kuvittele, että me ollaan jollakin tavalla parempia kuin muut, mutta näinhän ei toki ole. Ja tosi tärkeää on se, että me saataisiin liiketoimintaa aikaiseksi Suomessa. Ja se, mistä me ST1:ssä ollaan lähdetty liikkeelle. ST1 on energiayhtiö, jolla on jakelutoimintaa, energialiiketoimintaa Pohjoismaissa, Suomessa, Ruotsissa ja Norjassa. Ja me ennen kaikkea myydään fossiilista energiaa. Samanaikaisesti, kun me myydään fossiilista energiaa, tehdään sillä kassavirta, jolla me pystytään itse asiassa rahoittamaan meidän uuden liiketoiminnan uusiutuvan energian investointeja, niin meidän ensimmäinen statementti on se, että paras energia on käyttämätön energia. Ja toiseksi paras energia on sitten se uusiutuva energia, jota me tulevaisuudessa tullaan tekemään entistä enemmän ja toivottavasti pystytään siitä tekemään kannattavaa liiketoimintaa. Maapallon väkiluvun kasvu, niin kuin tuossa äsken puhuttiin, energian kysynnän kasvu johtaa vääjäämättä suuriin ongelmiin tai suuriin haasteisiin. Oli ne sitten ilmastonmuutos, öljyn väheneminen tai öljyn hinnan kehitys. Ja nämä on sellaisia haasteita, että meidän pitää pystyä siihen vastaamaan. Ja näiden haasteiden osalta on EU-tasolla muissakin maissa tai muissakin tuolla valtioissa ja muissa maanosissa. Ja sitten kansallisessa tasolla luotu aika paljon lainsäädäntöä, jolla ohjataan niin kuin haluttuun suuntaan. Ja meidän alalla se nimenomaan on uusiutuvaa energiaa liikenteessä ja ST1 sitten toinen uusiutuva energiaosa, mitä ollaan voimakkaasti työstetty, on tuulivoima. Regulaatio on tärkeä ja se on välttämätön, jotta suuntaa voidaan muuttaa. Ja siihen regulaatioon liittyy tietysti toimijan kannalta tiettyjä riskejä. Ja otan nyt yhden esimerkin tästä uusiutuvan energian direktiivistä, joka suurella niin kuin panostuksella saatettiin voimaan tuossa noin 3 vuotta sitten. Ja nyt liikennesektorilla sitä ollaan sitten reivaamassa tai uusimassa. Siellä ollaan tuomassa tiettyjä kattoja esimerkiksi ensimmäisen sukupolven biopolttoaineelle. Ja siitä voi olla montaa mieltä, että onko se niin kuin oikein vai onko se väärin, onko tämä oikea toimenpide vai onko se väärän toimenpide. Se suurin ongelma, minkä mä näen tässä, että lainsäädäntöä muutaman vuoden välein uusitaan, on se, että toimijoilla putoaa tavallaan se luottamus siitä toimintaympäristön kestävyydestä tai jatkuvuudesta pitkällä juoksulla. Ja tavallaan se luottamuksen menetys on sellainen vaikea juttu niiden yritysten kannalta, jotka miettivät niitä investointeja. Ja jälleen kerran olen sanomassa, että onko tämä muutosehdotus oikein tai väärin, niin se me tiedetään, että investoinnit uusiutuvan biopolttoainetuotantoon Euroopassa ovat tällä hetkellä kaikki jäissä. Ja niin kauan kuin tämä lainsäädäntöprosessi on kesken, niin kauan ne investoinnit ovat jäissä, ja tämä nyt on kohta vuoden täyttänyt, voidaan niin kuin syödä syntymäpäiväkakkuu tälle niin kuin lainsäädäntöprosessin vuoden, tämä on kestänyt. Ja 2020 on aika lähellä, johon asetettu aika isoja tavoitteita, ja sen johdosta olisi tärkeää, että tämä lainsäädännön ympäristö pystyttäisiin pitämään vakaana, uskottavana, läpinäkyvänä ja pitkäjänteisenä. ST1:ssä me tosiaan toimitaan näillä pohjoismaisilla markkinoilla, ja mä oikeastaan näytän sen takia, koska mä olin eilen tuolla Tukholmassa,
Ja me ei Suomessa mietitä yksin näitä asioita. Ruotsissa mietitään ihan täsmälleen samoja asioita ja monissa muissa maissa. Ruotsin valtio tai hallitus on asettanut tämmöisen työryhmän nimeltä Fossil Free Fordonsflotta 2030. Eli heillä on aika kunnianhimoiset tavoitteet siitä, että vuonna 2030 Ruotsin autoliikenne tai niin kuin tieliikenne tai liikenne ylipäätään olisi fossiilisesta energiasta vapaa. No siitä voi olla tietysti monta mieltä, että onko se realistista tai ei, mutta se viesti on se, että siellä on asetettu tai ollaan asettamassa erittäin kunnianhimoisia tavoitteita, joihin lainsäädännöllä pyritään sitten ohjaamaan. No, meidän suomalaisten lohduksi voidaan tietysti sanoa, että nämä ruotsalaiset niin kuin teollisuudellaan toimijat, joissa minäkin sitten olin mukana, niin viestittivät samaa viestiä omille päättäjilleen, että tehkää meille nyt kestävä tämmöinen pitkäjänteinen ja uskottava lainsäädännön ympäristö, että me voidaan toimia ja investoida. Eli emme ole näiden haasteiden kanssa ihan yksin. Toinen mielenkiintoinen juttu siinä oli se, että meitä oli useita toimijoita siitä, tai muutamasta meitä oli autoteollisuudesta, öljyteollisuudesta tai energiateollisuudesta. Edusti siellä itse biopolttoaineita, nestemäisiä biopolttoaineita, mutta siellä oli myös biokaasun tuottajat. Ja meillä oli sama viesti, yhteinen viesti tälle ryhmälle. Eli tämmöinen niin kuin teollinen symbioosi on niin kuin alakohtaisesti, aloja ylittävästi on myös muissa maissa aika keskeisessä tarkastelussa. No, jätteen tie biopolttoaineeksi. Tähän tämmöinen skemaattinen kuva siitä, että millä tavalla me toteutamme tätä teollista symbioosia tässä meidän liiketoiminnassa. Me lähdetään siitä, että meillä on noin 1100 jakeluasemaa tuolla ja me tarvitaan sinne energiaa ja me tarvitaan sinne uusiutuvaa energiaa. Ja kun kysymys tulee siitä, usein tämmöisestä sivuvirtojen käsittelystä kysymys tulee siitä, että kuka ottaa tämän niin kuin pallon itselleen ja lähtee viemään sitä eteenpäin ja lähtee tekemään sitä liiketoimintaa, niin usein tämmöisten hyvienkin niin kuin ajatusten eteenpäin saattaminen tai liikkeelle saattaminen tyssää siihen, että ei löydy sitä toimijaa, joka ottaa tämän homman itselleen. Jos me mietitään sitä, että mistä me tehdään liikenteen bioetanolia, niin me tehdään elintarviketeollisuuden sivujätteistä, ihan oikeista biojätteistä, sahanpuruista toivottavasti muutaman vuoden kuluttua ja oljista toivottavasti muutaman vuoden kuluttua. Ja lähdetään katsomaan, ketkä toimijat toimii tässä ympärillä, niin sellaista luontevaa veturia ei välttämättä näille hankkeille löydy. Jätealan firmat todennäköisesti näkee hiukkasen vaikeina lähteä polttoainemarkkinoille. Perinteiset energiayhtiöt eivät välttämättä halua lähteä sinne biopolttoainemarkkinoille. Taas toisaalta öljyyhtiön näkökulmasta, kun me katsotaan sitä, niin kyllä meilläkin on aika vaikea mennä, sanotaan, tuonne maatiloille hankkimaan olkea tai ylipäätään niin kuin jätebisnekseen. Meillä on tietysti se etu muihin verrattuna, että me pystytään rahoittamaan meidän liiketoimintaa meidän niin kuin olemassa olevan fossiilisen energian myynnin kassavirralla, ja me pystytään saattaa se tuote markkinoille. Ja jos miettii sitä, että kuka tyypillisesti olisi se veturi tämän tyyppisissä hankkeissa, missä mennään rajojen yli, niin kyllä mä väittäisin, että lähteisi yleensä sieltä markkinoilta. Se toimija, jolla on paras kyky saattaa se tuote markkinoille parhaaseen mahdolliseen hintaan. Se on ehkä se luontevin toimija. Perinteiset öljyyhtiöt ei tähän lähde. Ja me ST1:ssä ollaan ehkä niin kuin epäperinteinen, epätyypillinen öljyyhtiö. Mielellään nähdään ratkaisuja, että me voidaan korvata fossiilista energiaa liikenteessä uusiutuvalla. Me mielellään nähdään ratkaisuja, että me voitaisiin korvata meidän raakaöljyä meidän jalostamolla jollain muulla kuin sillä raakaöljyllä. Edellyttäen tietysti, että nämä kestävyyden ulottuvuudet täyttyy sekä ympäristön ja ennen kaikkea tuon kannattavuuden näkökulmasta. Mutta niin kuin tästäkin kuvasta näkee, niin tässä on aika paljon tämmöisiä
erinäköisiä sivuvirtoja, erinäköisiä palveluita, erinäköistä infrastruktuuria, jotka pitää saada loksahtelemaan paikalleen. Ja yhtä oikeaa vastausta tässä ei niin kuin meidän käsitykseen mukaan ole niin kuin olemassa, eikä me olla sellaista löydetty, vaan me ollaan pyritty löytämään niitä ratkaisuja aina tapauskohtaisesti kullekin raaka-aineelle sopiviksi, kullekin ympäristölle tai sijoituspaikalle sopivaksi ja käytettävissä olevan infran ympärille. Se, että kun näitä ratkaisuja löydetään, niin ne tavallaan ratkaisumallit sitten ovat toistettavissa, mutta eri yksityiskohdilla. Ja jos, kun tämä esityksen otsake oli se, että kestävän kasvun edellytyksiä, niin mietin sitä tovin, että mitkä ovat olleet niitä edellytyksiä, millä me ollaan päästy tähän vaiheeseen tässä meidän liiketoiminnassa. Ja siellä on paljon tällaisia niin kuin markkinalähtöisiä edellytyksiä. Eli pitää olla kysyntä tuotteelle, pitää olla hinta kohdallaan, pitää saada pitkäaikaiset sopimukset päätuotteille. Siellä pitää raaka-aine pystyä varmistamaan pitkäaikaisesti oikealla hintasidonnaisuuksilla niin, että jos siellä on 30 miljoonaa euroa laitos pihalla, niin sitten seuraavana kesänä ei tarvitse alkaa erikseen neuvottelemaan sen oljen hinnasta, että millä se olki saadaan sinne sisään. Infran pitää olla paikallaan, osaamista pitää löytyä. Eli kuten tuossa äskeisessä puheenvuorossa mainittiin, niin poikkitieteellinen osaaminen ajatella rajojen ylitse ja osaaminen, joka pystytään viemään sinne toteutukseen, niin se on kullanarvoista, eikä sitä meillä liikaa ole. Mutta itse asiassa meillä on nyt tällä hetkellä mahdollisuus sitä luoda, jos me vaan niin halutaan. No regulaatiosta tulikin jo mainittu, että me halutaan, että se on olemassa, se ohjaa haluttuun suuntaan, on uskottava, läpinäkyvä ja pitkäjänteistä. Mutta nämä ei vielä riitä. Näiden lisäksi tarvitaan se visio, mihin halutaan mennä. Ja sen vision lisäksi halutaan se vahva tahto mennä sitä asiaa kohti. Ehkä tuosta puuttuu vielä pitkäjänteisyys. Nämä ei ole semmoisia asioita, jotka toteutuu nopeasti tai joista tehdään välttämättä tällaista taloudellista lypsylehmää niin kuin yhdessä tai kahdessa vuodessa. Sitten pitää olla tietysti kyky viedä se asia eteenpäin, olisi sitten osaaminen taloudellinen tai muu kyky. Ja sitten viimeisenä tulee vielä toteutus. Ja ehkä tuossa meidän tapauksessa me ollaan monesti lähdetty toteuttamaankin ennen kuin meillä on ollut välttämättä sitä osaamista tai kaikkia muita asioita paikalla. Toki meillä on ollut visio tahtoa ja kykykin on tässä matkan varrella kasvanut. Mut tällainen teollinen symbioosi, uusi liiketoiminta, se on niin kuin tuo pikkuinen lintu tuossa, joka ei vielä osaa lentää ja sitä pitää kannatella ja ruokkia ja viedä eteenpäin. Ja siinä on monta asiaa, jotka pitää saada loksahtaa paikalle. Mutta jos tuo visio, tahto, kyky ja sitten valmius lähteä toteuttamaan, jos ne ovat vahvasti läsnä, niin muut pystytään kyllä rakentamaan. Kiitoksia. Kiitos Mika. Mä heitän heti vastapallon tuosta, kun sanoit, että te olette se ikuinen esimerkki. Tässä on ollut jo 5 vuotta kohta ja ainut, niin onneksi täällä on tänään aika monta yritystä läsnä. Mutta toinen on myöskin se, että te vedätte noita muita pikkulintuja sitten mukananne ja vähän isompiakin. Ja se on merkittävä rooli ja tiedän, että te olette muun muassa Tampereella, jossa on jätteenhuollon alalla nyt vaihtoehtona tämä massapolttolaitos, niin teillä on tämmöinen, onko se Tammer Power-hanke, jossa on teidän lisäksi Metso ja BMH. Mitä siitä sanot, tai yleensä tämmöisestä, että teillä on aika lailla tällaisia, nousee uusia konsepteja, ja kuinka moni niistä oikeasti menee läpi? Ja no mun on ihan pakko korjata, että mä en tiedä, miten tämä uutinen on nyt niin kuin näin muotoutunut, mutta okay. Me emme ole sen hankkeen veturi. No ei, mutta te olette mukana siinä kuitenkin. Tekemällä uudenlaista niin kuin energiaratkaisua Tampereelle, jos Tampereen päättäjät niin haluavat, se avaa meidän kaltaiselle toimijalle mahdollisuus kehittää meidän liiketoimintaamme taas eteenpäin niissä puitteissa.
jos lukittaudutaan yhteen teknologiaan, niin se voi meidän tapauksessa rajoittaa niin kuin niitä meidän mahdollisuuksia tai jonkun muun toimijan mahdollisuuksia. Ja se, mitä nyt Tampereen päättäjät ja toivottavasti tekevät sitten viisaita päätöksiä veronmaksajansa kannalta, niin näillä päätöksillä on kauaskantoisia seurauksia sille, että minkä näköistä liiketoimintaa ja osaamista sen ympärille voidaan rakentaa. Eli heijastusvaikutukset on myöskin laajemmat kuin yksittäinen järjestelmä tai konsepti. Kyllä. Millaisia tulevaisuuden suunnitelmia teillä on eteenpäin? Mitä seuraavaksi? Me pyritään rakentamaan selluetanoli tai sellutehdas tonne tai sellutehdas, kun sahan purun sellusta etanolia valmistaa tehdä Kajaaniin ja yritetään saada investointipäätös aikaiseksi tänä vuonna. Se on niin kuin se seuraava steppi. Ja sitten me halutaan myydä yksi tämmöinen etanoliksi laitos tuonne Ruotsiin, joka me toivottavasti saadaan niin kuin liikkeelle se projekti nyt tänä vuonna. Eli viedä sitä meidän teknologiaa ja osaamista sitten tuonne ruotsalaisten iloksi. Hyvä. Sanon vielä loppuun sun manifesti. Sä vissiin tuossa sanoitkin jo, että monialaista ja osaaminen, mitä ne oli. Eli pari sanaa, että mitkä meidän täytyy Suomessa laittaa kuntoon tai mihin täytyy kiinnittää erityishuomio sun mielestä. Läpinäkyvä, uskottava ja pitkäjänteinen toimintaympäristö, että voidaan tehdä investointeja. Ja sitten meillä pitää olla osaamista. Meillä pitää olla osaamista, että me pystytään niin kuin toteuttamaan ne mahdollisuudet. Hienoa. Kiitos. Kiitos.